paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. No niin, hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tämä video aiheena on Jon Oloks esittelee kaksi peliä, mitä mä ostin tänä puoleen kuin peleistä. Joo, katsotaan. Tännenen. Mä olin suunnitellut muutaman kuukausi sitten, että pitäisi hommata uusi peli vitoselle. Ja se on supersankaripeli Spider-Man. Tästä tulee Let's Play video pelikanavalle. Niin kannattaa olla kuulolla. Ja maksanut on mennä 4,90. Ja sitten ostin PS4 peli jo aikain vitoselle. God of War 3 remasteri, ja tästäkin tulee Let's Play jossain vaiheessa. Nää on maksanut tarjouksena 17,90 ja se olisi oikeasti maksanut 22,90, mutta tää on ollut tarjoushinta. Ja K18. Joo. Ja on ikää pelata. Mun ikä on 22. Joo. Näin on. Joo, tommoset pelit tuli sitten ostettua puolen kuin peleistä. Et. Joo. Ei se mun tarvi syödä muuta kuin illalla. En tiedä vielä mitä mä syön. Mä päätin, että mä en mene tänään tätille, niin mä varmaan käyn huomenna. Mulla olisi kyllä aikaakin mennä, mutta mä en varmaan jaksa käydä. Tätille. Joo. Näin on. Joo, tänne se peli sitten mä ostin. Unelma oli saada toi uusi Spider-Man ja nyt mä sain sen. Siitä tosissaan tulee Let's Play pelikanavalle. Joo. Mutta joo, se on moro. Ira kanavani.